kartalla. Kaivosvaunu! On perin selvää, että tässä tilanteessa keskusta painuu maan alle. Hyppää kyytiin, Seppo! Mauri, mietitäänpä vielä. Ties mihin hornaa päädytään taas. Pulinat pois! Nyt kyytiin, Seppo! Joten olenkin päättänyt tehdä sen nyt aivan itse. En vanhanen oo varreltani, enkä edes huolia. Kun sirkka Liisa kuiskaa hani, pusuun tarviin tuolia. En lipponen oo painon nähden, se nyt vielä puuttuisi. Jos niin kävis kai sen tähden, Paavo mulle suuttuisi. On politiikan Pokemon, Jyväskylän Pikachu. Mauri Teletappi uutispalassa. On politiikan Pokemon, Jyväskylän Pikachu. Tämä on kummitusjuna. Ei täällä ole mitään kummitusjuna. Luota minuun, Seppo. Menee.